Alpo, ole hyvä. Joo, mä oon aika vihreä näissä ympyröissä vielä, että sallitaan varmaan tämmöinen kommentti, että miten nämä Liliuksen optiot liittyy tähän? Pitäisikö taloustoimittaja vastata? No, hän sai lähteä. Just näin se piti ollakin. Siis mä olen kanssa samaa mieltä siinä, että kyllä se tasaveron meneminen, siihen suuntaan kääntyminen joka puolella niin ei suinkaan ole tasa-arvoista. Et tasavero ja tasa-arvo on niin kuin kaksi eri asiaa, mutta tietenkin kun meillä on nuoria rikkaita päättäjiä, jotka on niin kaukana siitä maalaismummosta ja papasta ja opiskelijasta, niin he ajattele ollenkaan sillä lailla tasapuolisesti. Kyllä mä olen myös sitä mieltä, mitä tuolla sanottiin, niin kannustaminen on se, jolla me voidaan saada nämä asiat kuntoon. Jos tuollakin annetaan esimerkiksi aurinkopaneeli, maakaasu, kaikki lämpöpumput, jos niihin annetaan riittävästi tukea näille, jotka on heikompi palkkaisia ja heikommin toimeentulevia, kyllä sieltä jokainen vaihtaa. Mä vaihtaisin heti lämpöpumput itselleen. Antaa viimeinen sana vihreille. Toinen keino tietysti kannustaa energian tuottajia muuttamaan sitä tuotantoa. Ja siltä osinhan nykyinen hallitus on ottanut käyttöön syöttötariffit joidenkin energiatuotantomuotojen osalta, toisin sanoen energian tuottajille taataan tietty takuuhinta, jolla sitten se saadaan kilpailukykyiseksi. Mutta tätä tietenkin pitäisi sitten laajentaa muihinkin energiamuotoihin uusiutuvissa. Hyvä. Miten näitä täällä Forssan seudulla? Täällä on hyviä hankkeita uusiutuvissa, on biokaasua ja on tuulivoimahankkeita ja tämmöistä. Niin millä täällä pitäisi mennä tässä asiassa eteenpäin? Millä energiamuodoilla? No biokaasu nyt on varmasti se ensimmäinen, koska täällä on olemassa jo sen alan yrityksiä, mutta muitakin osin. Tämä on ilahduttavaa huomata, miten Forssassa on oltu niin kuin kansallisesti oikeastaan eturintamassa kehittämässä tätä puolta. Tuulivoimaa on tulossa. Hyvä. Niin, jos tähän saa vielä kommentoida. Joo, ole hyvä vaan, mä toin sulle mikkiä. Joo. Eli tämähän on nimenomaan täällä Forssassa nyt se kysymys, että me pystytään nimenomaan logistisesti vastaamaan näihin energiatarpeisiin ja olla edelläkävijä siinä koko energiantuotantoketjussa justiin näissä 20%, mitä vaaditaan. Ja sen takia tämä tilaisuus on perustettu, että Forssalla on tähän vastaus, hyvät ystävät. Mun täytyy ottaa tähän näin edellinen, voit vastata edelliseenkin kysymykseen. Tämä on oikein tämmöinen ratkaisukeskeinen pohdinta ja kannustukseen perustuva ohjaus juuri tässä energiamuotojen valinnassa. Mutta vielä tuohon, minkä takia punainen lappu äsken nousi kaikiltakin kristillisdemokraatilta, niin se, että Suomi on sellainen maa, että meillä on pitkät kulkuyhteydet, meillä pitää päästä kulkemaan niin kuin sosiaalisesta taustasta riippumatta niin tässä maassa. Ja meillä on talvi, meillä on lämpövaihtelu yli 60 astetta vuodessa, talot pitää pysyä lämpimänä kaikilla perheillä. Meillä on energiaintensiivinen teollisuus, joka pitää kilpailukykyisenä, ei sitä voi ajaa alas verottamalla luotuttomasti tuotannon energiaa. Vielä kun puhutaan tästä energian hinnan korkeudesta ja mahdollisesti nostamisestakin, niin kyllähän tähän parhaiten vaikutetaan sillä maankäytöllä ja liikkumisella ja syömisellä. Siis sellaisilla asioilla, joihin me oikeasti kaikki voimme vaikuttaa. Ja tämä maankäyttö, mä nostin sen takia tämän esiin, tämän luonnonvarojen hyödyntämisen. Että maankäytöllähän siinä päätetään, käytetäänkö nämä alueet maanviljelykseen, metsätalouteen, käytetäänkö me tuulivoimapuistoihin, niin kuin täällä on loistavasti, ollaan menossa ympäristövaikutusten arviointi siellä jo käynnissä. Niin nämähän on sellaisia asioita, joilla ratkaistaan myöskin tätä energiapuolta. Ajattelen niin, että me tarvitaan tämmöistä monipuolista energiapalettia. Me tarvitaan monia eri energiamuotoja ja erilaisia uusia innovaatioita tässä energian käytössä ja sen tehostamisessa. Ja on tosi hyvä, että täällä on parikin isoa hanketta menossa. Me tarvitaan joka puolelle Hämettä useita isoja hankkeita, että päästään näissä asioissa eteenpäin. Ja kaikkein järkevin energiamuoto on energian säästö. Ja siinä meillä on valtavasti potentiaalia vielä. Ei ole hyvä. Niin, se haluaisin vaan tässä täsmentää, siis kun tässä puhuttiin tästä uusiutuvan energian osuudesta 20%, se on siis EUlle
EUlle asetettu keskimääräinen tavoite, mutta Suomen osaltahan se tavoite on 38%. Tällä hetkellä Suomessa uusiutuvan energian osuus on jo 25%, mutta meillä on siis todellakin vielä tekemistä sen 38% saavuttamisessa. Ole hyvä. Niin, täällähän on nyt Forssa keskittymässä ja on tätä biokaasua ja biodieseliä ollaan suunnittelemassa ja tuulivoimaa. Niin ennen kaikkea mä näen siinä sen hyvän puolen myös, että meillähän on biokaasuun liittyen, täällähän on paljon elintarviketeollisuutta, josta sivutuotteina pystytään hyödyntämään nimenomaan näitä sivutuotteita, mitä sieltä on tullut. Esimerkiksi biokaasu ja biodiesel, plus sitten vielä tarjoamaan teollisuudelle hyvää biokaasuenergiaa siitä. Mutta ehkä tärkeimpänä myös näen sen, mitä jo vielä tässä kuuluu, että se tuo työpaikkoja ennen kaikkea tälle seudulle rakentamisen muodossa, plus sitten näissä jalostamisen muodossa. Ja mieluummin mä näen sen tuulivoiman, että se rakennetaan tänne kuin ydinvoima ympäriinsä. Kerta voidaan näkeä, että toisaalta ydinvoima on ollut lähinnä tuollaista hyväksytettyä sellainen, niin kuin, että se tuo työpaikkoja, mutta käytännössähän se on ollut harmaan talouden pesä se ydinvoima tähän mennessä ja se rakennustyömaa. Kiitos. 2 puheenvuoroa vielä sitten joudutaan mennä seuraavaan aiheeseen. Eli ole hyvä sieltä. Joo, tästä mieltä, että miten ne voi valita sitä, että voisi oikeasti ottaa sitä uusiutuvaa energiaa, niin minusta on sellainen kysymys, että pitäisi olla niin kuin mahdollista, tavallaan, että olisi ne laajat syöttötariffit, että tavallaan, että joku maatila voi vaikka perustaa oman biokaasulaitoksen, se voi myydä sitten verkkoon ylijäämäsähköä. Tai joku kylä voi rakentaa oman tuulivoimalan ja sillä on mahdollisuus vaikka myydä meidän verkkoon sitten ylijäämä tuotettu sähkö, että tavallaan luoda niitä kannustimia ja mahdollisuuksia oikeasti, että voit niin valita, ja se on myös niin taloudellisesti kannattavaa vaihtaa sitä energiamuotoa. Ei vaan sillä, että siitä on niin kerrostaloasukkaan sähkölaskua kasvatetaan sillä. Joo, 2 asiaa, mitkä tässä on vielä vailla huomiota, niin laaja kysymys on asuntorakentaminen, ja siihen Lauri Tarasti tuossa alkupuheenvuorossa niin puuttuikin. Eli meidän asuntorakentaminen laahaa tämän energiatehokkuuden jäljessä. Ja sitten toinen on tämä teollisuus, että tämä vihreäksi markkinoitu energiaverouudistus, mikä nykyhallitus teki, niin se saattaa johtaa todellisuudessa niin kuin kivihiilen käytön lisääntymiseen teollisuudessa, ja sitähän kukaan meistä ei halua. Ja sitten vielä tästä Forssasta, niin me olemme nyt askeleen edellä toivottavasti muuta Suomea, muuta maailmaa, ja meistä tulee tämmöinen energiatehokkuuden mallipaikkakunta tulevaisuudessa. Ehkä me olemmekin sitä jo, koska tänä vuonnahan esimerkiksi vuoden hämäläiset valittiin meiltä, koska täällä on tämmöiset henkilöt kuin Immo Sundholm ja Mikalainen, jotka tätä asiaa on vienyt paljon eteenpäin. Kiitos. Onko sulla Asta siellä mikkiä? Joo, täältä oli. Hänellä oli vielä. No niin, jos ihan lyhyesti jatkaisin tähän Outin puheenvuoroon, että meidän pitäisi oikeasti hakea tämmöisiä Mission Impossible haasteita, joista niin nimenomaan haastettaisiin, nyt kun me ollaan täällä HAMKin tiloissa, niin opiskelijat myös pohtimaan, että mitkä olisi niitä mahdottomia asioita, ja haastettaisiin uudella tavalla nimenomaan opiskelijat, elinkeinoelämä ja kuin myös kuluttajat miettimään, mitkä on niitä vaihtoehtoisia energian tuottamistapoja ja missä niitä voidaan hyödyntää. Ja ihan jos mä saan vielä kommentoida, niin tällä hetkellä ihan tämmöinen tuore tieto, niin myös täällä pohditaan tällä hetkellä vaihtoehtoisia näitä hyötykäyttötapoja tekstiileille, kun niitä on käytetty loppuun, koska pääsääntöisesti monessakin tuotteissa niin se ongelma ei ole, kun tuotetta valmistetaan, niin kuin esimerkiksi tekstiileissä, vaan 2/3 siitä energiakulutuksesta tulee sen jälkeen, kun tuote on lähtenyt kaupasta ulos. Eli aina miettiä sitä niin kuin loppuun asti saattamista, niin tämä olisi hyvin tärkeää.